Moro moro kaikille, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video on aina, missä mahtaa olla se fetikku? Mä en muista mihin mä... Ei ne pistin. Voi oi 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 vet. Mieni ongelma kävi tuossa. Pesimuki kaatus. Täällä. Löytyy. Jee. Löytyy. Joo. Se oli pianon päällä. En muistanut sitten juota vettä. Joo, selfie-tikku löytys. Mä luulin aluksi, että mä olin niputtanut sen vahingossa matkalla, mutta en mä onneksi oo. Että joo. Mitä mun paino on tällä hetkellä? Tuhat 176 eli 1,176. No, en mä tiedä, onko siellä paljon vai vähän. No, aina iset fietikku löytys ja joo. Suottaisa. Mutta joo, mä lopetan tän nyt tähän, se on moro.